Hyvää huomenta. Toivottavasti kaikilla on ollut levollinen viikonloppu. Vietitte itsenäisyyspäivän sitten linnajuulia pällistellen tuntematonta sotilasta katsoen, Sibeliusta kuunnellen tai vaikkapa mieleosoituksiin osallistuen. Viime viikko oli pörssissä mitään sanomattoman vaihtelevaa, mutta tästä viikosta on tulossa hieman jännittävämpi. Nimittäin Fediltä on tulossa korkokokousta ja kauppasodan osalta saadaan jännittää, tuleeko ne tullit voimaan viiden, 15. päivänä eli perjantaina vai ei, sopivasti palkkapäiväkin silloin. Helsingin pörssi on ottanut jo pari viikkoa happea, mutta globaalistihan yleisesti ottaa indeksit edelleen huitelee ja huipuissaan. Voisi siis todeta, että markkina on suht optimistinen, että uusia tulee ei tule tai niitä lyketään taas jonnekin hamaan tulevaisuuteen, jolloin ne riskit ehkä painottuu vähän enemmän alaspäin mitä ylöspäin. Viime perjantaina Jenkeistä tuli vahvoja työllisyyslukuja, mitkä entisestään rauhoitti huolia talouskuvan suhteen ja tarkoittaa, ettei Fed muuta korkoja tosiaan äsken mainitus tämän viikon kokouksessa. Yhdysvaltalainen kuluttaja, kuten hyvin tiedetään, se maailmantalouden veturi ja sen puksutus jatkuu edelleen hyvinkin vahvana. Jos jotain haluaa negistellä, koska on maanantai, niin vahvassa työllisyydessä on myös se kolikon toinen puoli, kun palkat alkaa nousta. Se on kansantalolle totta kai hyvä asia, koska se tukee kulutusta ja yleisesti ottaa maailman kärsii tällä hetkellä on liian heikosta kysynnästä. Tarjonnastahan meillä ei ole ollenkaan pulaa. Kuitenkin sijoittajamaailmankuvahan on vähän erilainen. Meidän etu ei välttämättä aina ole kaikkia etuja. Nousevat palkat eivät ole pelkästään siis hyvä asia tästä vinkkelistä, vaan ne iskee myös firmojen marginaaleihin, eli kannattavuuteen. Meidän analyytikko Olli Koponen viittasikin aamulla kuuden aikaa. Hän varmaan yrittää osoittaa että tällä kelloajalla, kuinka innostunut hän on tästä alasta. Että palkkojen nousu on elpynyt suurimmissa talouksissa ylipäätään, Viime vuosina monet yhtiöt myös Helsingin pörssissä ovat nauttineet useita eri kuntokuureja, on laihdutettu kuluja ja samalla työläisten palkkavaatimukset on ollut suht va vaatimattomia, mikä on tietysti tukenut sitä tuloskasvua, vaikka liikevaihto ei kasva hirveästi, niin saat tulokset kasvaa vielä nopeammin, koska se kannattavuus kohenee siellä alariveillä. Tämä myötätuulinen trendi on itse asiassa alkanut kääntyä pikkuhiljaa vastatuuleksi. Kannattaakin vilkasta sinne omaan salkkuun ja miettiä, millä firmoilla on kyky siirtää nämä kasvavat työvoima tai myös raaka-ainekustannukset sinne loppuasiakkaan hintoihin, eli millä firmoilla on sitä hinnoitteluvoimaa. Vaikka inflaatio on ollut tosi maltillista viime vuosina, niin pitkään sen sijoittajan on aina hyvä miettiä näitä omistamiensa yhtiöiden hinnoitteluvoimaa, koska Nämä tulee aina muuttumaan. Joskus tulee olettaa taas aikoja, kun inflaatio käy vähän lujempaa ja silloin oikeasti mitataan sitä, että pystytäänkö niitä hintoja nostamaan ylöspäin vai ei. Aiheesta kukkaruukkuun nopeana muistutuksena, kuinka vaikea laaja osakepoiminta on, jos se saiko voittaa, eli NS biittaa sijoittajakielellä indeksin. Tokua kertoo enemmän kuin tuhat sanaa. Viimeksi 90-luvulla lopulla yhtä harva osake on voittanut SP500 indeksin. Huhhuh. Jos miettii positiivista tässä kuvassa, niin kuin useammat rahastohoitajat ja muut ammattilaiset aina hävii indeksille, niin se, että hävii edes pari prosenttia indeksille, on itse asiassa tässä kontekstissa aika kova suoritus. Suurin osa tunneista hävii vielä rankemmin. Sijoittajien sentimentti meillä Suomessa jatkaa mukavana turvallisen pessimistisenä. Sieltä täältä anekdoottisesti huomaa, että tämä pienyhtiössä nähty ralli tänä vuonna on ehkä noussut joillakin vähän hattuun, mutta yleisesti ottaa varovaiselta näyttää. Ja siis kuten oon moni video sanonut, niin itse asiassa tämähän on niin hyvä tilanne, koska vaarallisin tilanne pörssissä on euforia ja semmonen, että maksetaan kaikesta ihan mitä sattuu. Silloin pitää olla varovainen, mutta tämä näyttää oikein hyvältä. Aamukatsauksessa tänään konekreinsä hoivatilat päivitykset. Sen lisäksi ilmeisesti Fondian laa ja nyt Fondialla vihdoin työsuuden riidat saadu selvitettyä, niin voidaan kääntää katse ulospäin taas siihen kasvuun. Tässä vaiheessa kaikille oikein kivaa viikon ja lukeko analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.